Kilpailujohtaja Outi Vuorenheimo, muodostelmaluistelun Suomen mestaruuskilpailut ovat käynnissä täällä Espoossa. Miten kisat ovat tähän asti sujuneet? Kiitos, kisat ovat menneet oikein hyvin. Järjestelyt ovat toimineet moitteettomasti. Ja eilen ratkaistiin täällä SM Novisien Suomen mestaruudet. Ja tänään on sitten jännittävät paikat siitä, että ketkä kaksi joukkuetta edustavat Suomea maailmanmestaruuskisoissa huhtikuun alussa täällä Helsingissä. Todellakin panosta senioreissa varsinkin riittää. Mikä sinun näkemyksesi on? Onko se tehnyt sen takia oikein erityiset näistä tämänkertaisista SM-kisoista? Toki eikä vähintään senkään takia, että paikat ovat vielä auki. Eli kaikilla kolmella, sanotaanko näin, meillähän on 4 joukkuetta SM-seniorisarjassa. Kaikilla 3 helsinkiläisjoukkueella on mahdollisuus ratkaista paikka itselleen. Minkälainen taistelu tänään nähdään, mitä luulet? Kuka selvittää tiensä kisoihin? No, kaikilla on varmaan täysin latautuminen ja panostus asiaan, että mulla on omat näkemykseni, mutta ehkä mä nyt en uskalla niitä tässä ääneen sanoa. Muodostelmaluistelujoukkueissa on jäällä 16 luistelijaa ja sitten paljon varaluistelijoita, huoltajia, valmentajia. Yli 700 luistelijaa täällä mukana. Millainen rumpaan järjestää muodostelmaluistelun Suomen mestaruuskilpailut? No kyllä niissä oma tehtävänsä on pyörittää tämä koko organisaatio läpi, mutta me on seurana tehty tätä. Itse nämä on mulle varmaan 6. kilpailut, että nyt tämä alkaa mennä jo rutiinilla, mutta tietysti tämä hektinen aikataulu, täällä ollaan todella minuuttiaikataulussa ja se on se tärkein, mikä saadaan pidettyä. Se on ehkä haastavinta siinä. Minkälaisia elämyksiä nämä kisat tarjoavat yleisölle? Lajinahan tämä on siis valtavan kaunis. Et uskon, että ja mitä nyt on nähty esimerkiksi tämän viikonlopun aikana jo eilen, niin halli on ollut täynnä ja tietysti odotetaan tänään vielä katsojia paljon, että onko tämän kauniimpaa lajia olemassa kuin taitoluistelu kautta muodostelmaluistelu. Mutta kuten sanottu, jännitettävääkin tälle päivälle riittää. Kyllä riittää todella paljon se, että miten ohjelmat menee ja ehkä me maallikot, joihin itsenikin luen, niin emme ymmärrä näistä elementeistä ja muista ihan niin paljon, mutta kaunista katsottavaa ihan varmasti on. Ja pysyykö tytöt pystyssä, ja se on aina jännittävää. Hyvä, jatketaan kisojen seuraamista. Kiitos. Kiitos paljon.